No niin, vihdoin jotain vähän positiivisempaa. Tota, joo, me ostettiin Jenssin kanssa, mun friendin kanssa vene 2015 ja sitten sillä aina kavereiden kanssa pyörittiin tuolla vesillä. Näin tuli muistaakseni muutamakin kerta teidän tänne lehteen näitä kuvia, kun ollaan oltu friendien kanssa veneilemässä. Tässä me oltiin Haukilahden paviljongissa, se on suosikkipaikka, tai sieltä saa niinku mun mielestä parhaan skagenin mitä mistään. Ja ihan vaan perustellaan päivä veneellä. Housut roikkuu siellä, lökäpöksyt hidasteena. Mä näit kyllä lökäpöksyissä sanois, nää on aika tiukat, mutta jotenkin tuo roikkuminen on jäänyt vanhoista ajoista. Tai ettei ei oo osannut nostaa. Mut joo, kavereiden kanssa hauskan pitää. Joo, mulla hävisi takki Emma Gaala-iltana viime Emma Gaalassa. Ja sit me oltiin lähes menemään. Meillä oli auto parkkeerattu siihen presidenttihotellin eteen. Ja sit mä katon vaan, että okei, että onks tää hinattu tää auto. Ja sit mä samalla tajun, että niin joo, siellä takin sisällähän on ollut mun avaimet. Että jokuhan on varmaan varastanut tän auton. Mutta jotenkin ihmeen kaupalla se löytyi siitä tosi läheltä. Muutaman sadan metrin päästä se auto ihan täydessä kunnossa ja sieltä oli hävinnyt jotain niin kuin fanilahjoja ja tollasia. Se oli outoa, mitä mä olin saanut sinä iltana. Niin sellaista oli hävinnyt ja sitten takki hävisi. Ja toki ne toiset avaimet oli sitten jossain, niin jouduttiin sarjoittamaan lukot uudestaan. Mutta kiva, että auto löytyi. Tässä ei koskaan selvinnyt, että kuka tän vei. Olisi ollut kyllä mielenkiintoista tietää. Jotenkin poliisit sitä tutkii ja sit ei mistään kameroista, ei ollut sellaista kulmaa, mistä olisi nähnyt. Että tää jäi nyt roikkuun. Kaikkea tapahtuu. Ehkä näistä, niin kun katsoo näitä kaikkea, niin tässä on monen vuoden ajalta kaiken näköistä. Ollaan eletty aika korkeilla kierroksilla tässä ja menty ja tehty, niin sitä aina välillä sattuu ja tapahtuu, että tulee tehtyä virheitä ja näin. Sellainen fiilis näistä tulee, kun näitä katsoo. Mutta on ollut myös hauskaa.